Eli tosiaan nämä hajautetut teknologiat halpenee ja sitten myös tämä digitalisaatio tulee ja sitä kautta nämä energian käyttäjät tulee mukaan markkinoille ja se muuttuu kaksisuuntaiseksi. Sitten yhtenä keskeisenä on se, että lämpö- ja liikennesektorit sähköistyy. Se on siis se merkittävimpiä keinoja vähentää ne päästöt siellä, niin tämä on niin kuin hyvä pitää mielessä. Ja sitten niin kuin bisnesmielessä niin tämä ympäristö muuttuu ihan täysin. Eli nämä kiinteistöautomaatio ja IT-alat sun muut niin tulee mukaan tähän energiabisnekseen. Mä käyn tätä niin kuin vähän läpi siitä, mitä niin kuin nyt jo tapahtuu. Ja sitten voi siihen niin kuin vähän reflektoida sitä, että miltä tämä sähkömarkkinadirektiivi sitten näyttää. Tässä on ihan muutamasta teknologiasta nämä hintakäyrät, eli tässä on aurinkoenergia, sitten on akut ja täällä on siis sensorit, mitkä on nimenomaan näitä Internet of Things, mitkä liittyy nyt tähän kysyntäjoustoonkin, niin siellä on jo tullut todella merkittävää hinnanpudotusta, mutta siellä niin kuin se trendi jatkuu, että nämä on semmoisia tekijöitä, jotka mullistaa tätä systeemiä koko ajan. Ja sitten tässä on niin kuin esimerkiksi tämmöistä, mitä nyt jo tällä hetkellä on. Eli että nämä kuluttajat, niin kuin tänne kulutuksen automatisointi, seuranta, säätäminen mobiili- ja nettisovelluksilla, niin on jo tätä päivää. Tämmöisiä sovelluksia on jo olemassa. Sitten toinen, mikä on jo olemassa, niin tämmöisillä älyohjausvehkeillä pystytään esimerkiksi käynnistymään automaattisesti sähköauton lataus silloin, kun aurinko paistaa. Tämäkin on tämmöinen olemassa oleva. Sitten, mitä jo tällä hetkellä tapahtuu, niin on aika isot markkinat siinä, että miten tämä pientuotanto ja varastointi niin kuin yhdistyy. Saksassa on tosiaan useampia tuhansia megawatteja niin kuin kuluttajien ja myös isojen toimijoiden akkuja ja tämmöisiä nopeasti säädettäviä pienvoimaloita mukana näissä markkinoissa. Ja E.ON on kehittänyt Saksaa tämmöisen energiatilipalvelun kuluttajille, jossa ne voi nimenomaan hallita tavallaan niitä omia, että jos niillä on sähköauto ja aurinkoenergiaa ja just se akku siellä sähköautossa ja ehkä kotonakin, niin millä tavalla ne pystyy tätä niin kuin omia hajautettuja resursseja sitten optimoimaan siihen omaan käyttöön nähden. Niin E.ON tarjoaa tämmöistä kuluttajapalvelua. Ja nyt ihan aika uusimpana nyt, niin E.ON lähtee tällä samantyyppisellä konseptilla niin britteihin. Nämä on siis tämmöisiä, mitkä tapahtuu jo nyt tänä päivänä. Onko se niin tuossa, että silloin jos on omat aurinkopaneelit ja tuotanto, ja latat sun sähköautoja vaikka toisessa kaupungissa, niin se voi käyttää sitä niin kuin omana sähkönä. Joo. Niin on tämmönen, että sitä on miettinyt, että missä ne tekee sen varsinaisen bisneksen, mutta siinä mun arvio on se, että ne, koska ne saa sitten tarjolla myös sitä niin kuin netotuspalvelua sinne kuluttajille, että ne pystyy nimenomaan, että kaikki on oma aurinkosähkö, niin sitten voi eri aikana, eri paikassa tavallaan sitä sitten ladata siihen omaan. Mutta se taisi verkosta silloin vaan kapasiteettimaksua. niin ne varmaan, kun ne saa sitä kautta siis ne akut haltuun, niin ne varmaan sitten tekee sillä taas sinne niin kuin säätömarkkinoille itse bisnestä. Tämä varmaan siis, mä luulisin se E.ONin se niin kuin bisnesmalli siinä. Se on tosi iso juttu. Tuleeko semmoinen mahdollisuus tuossa, että niin kuin Datacomissa kävi aikaisemmin, että maksettiin niistä biteistä, nyt maksetaan vaan sitä kapasiteetista? Se on, se on nyt meillä kotomaassa keskustelun alla tämä, niin kuin, tämä jakeluverkkojen ylipäätänsä, miten se tariffi käsitellään siellä meidän älyverkkotyöryhmässä, että siirrytäänkö siihen, niin kuin, tai nythän se kehitys on jo mennyt siihen suuntaan, että se kiinteä komponentti lisääntyy, mutta se toive olisi tietysti, että siellä semmoiset komponentit lisääntyisi, mihinkä asiakas pystyy vaikuttamaan, jos mahdollisuus on just tämä tehokomponentti. Leskellä Jukkakin sanoi, että toi olisi niin kuin semmoinen, en tiedä tukeeko se eteen tätä, mutta Jukka sanoi vaan, että jos halutaan tehdä kaupallisesti, niin kuin kansainvälisesti kilpailukykyisiä malleja, niin ton tyyppiseksi ne niin kuin menee. Sitten tästä voidaan tietysti keskustella, mutta tämä on, mitä nyt niin kuin tutkijana esitellään, että siis ne kolme tämmöistä kivijalkaa, minkä pohjalta tämä uusi sähkömarkkinamalli pitäisi kehittää, niin on se, että sen pitää
toimia näiden vähäpäästöisten energiateknologioiden pohjalla, olla kuluttaja- ja käyttäjälähtöinen ja sitten tämä digitalisaatio, energia ja internet. Tämä pitäisi ottaa siihen niin kuin vahvasti lähtökohdaksi. Ja se, mistä pitää luopua pidän päälle täysin, niin on fossiiliset polttoaineet ja polttaminen. Tämä tuotantolähtöisyys. Ja sitten tästä tulee myös se, että kaikki nämä tämmöiset energiajärjestelmän yksisuuntaisuutta ja jäykkyyttä tukevat verotushinnoittelu ja markkinarakenteet, niin nämä pitäisi niin kuin purkaa. Ja nythän se tilanne on, että se markkina toimii noin. Niin tästä pitäisi siirtyä tänne. Ja niin kuin tuossa tuli, että nämä teknologiat siis on jo olemassa. Siellä ei ole siis se ongelma. Että kaikki näitä hajautettu tuotanto, kysyntäjousto, varastointi, kuluttajien energia, internet, siis teknologisesti nämä kaikki on jo mahdollisia. Ne ei siis sitä mitenkään estä. Mutta sitten tämä markkina- ja talousmalli, että miten se toimii, niin se ei siis nyt mahdollista niiden käyttöönottoa. Ne ei ole taloudellisesti siis kannattavia. Ja siinä markkinassa on sellaisia rakenteita, jotka estää tuon toiminnan. Ja nyt kun katsotaan, että miten tämä kehitys menee, niin tosi paljon sitä markkinaa kehitetään sen pohjalta, että se pitää tämän jatkuvan tasapainon ja toimitusvarmuuden yllä. Se on erittäin tärkeää, niin pitääkin tehdä, mutta tämä on tavallaan niin kuin kunnossa. Että tämän eteen tehdään paljon jo töitä. Mutta se, missä niinku se ongelma on tämä, että fossiilisista polttoaineista luopuminen, tämä ei ole vielä niissä markkinaohjauksessa ja markkinamallissa mitenkään mukana. Ja sitten tämä kannattavuus. Miten nimenomaan nyt se markkinamalli viritetään niin, että se mahdollistaa näiden puhtaiden teknologioiden rahoituksen ja käyttöönoton niin, että se on taloudellisesti niille investoreille kannattavaa. Kohta nostan jo vain pari pointtia esiin kysymykseen, mutta siis nyt jos katsotaan ilmasto- ja energiastrategiaa, niin siellä on lukee, että Suomi tavoitteena on, että Suomi säilyttää edelläkävijäaseman älyverkkojen kehityksessä, niin tämä on siis mahtava juttu, niin vähän niin kuin kysymyksenä, että pitäisikö nimenomaan tätä niin kuin sähkömarkkinadirektiiviä näitäkin niin kuin lähestyä enemmän siitä näkökulmasta, että mitä nimenomaan Suomessa voitaisiin tehdä edelläkävijänä ja luoda sitä kautta malliesimerkkejä sitten muillekin. Että tässä on niin kuin tuhannen taalan paikka, koska täällä nyt on kuitenkin vielä toistaiseksi vähän niin kuin edelläkävijäasema, että on nämä älymittarit asennettu, mutta nyt puuttuu vielä se, että miten me niin kuin oikeasti niitä hyödynnetään niin, että sitten syntyy näitä palveluja ja nämä teknologiat oikeasti ja ratkaisut lisääntyy myös täällä kotimarkkinoilla ja sitä kautta yritykset saisi niistä referenssejä ja vientiä. Mutta nyt katsotaan, missä niin kuin nyt on. Tämä direktiivihän nostaa tosi hienosti esiin nämä, että on tärkeää, että tärkeää just tämä hajautettu teknologia, sähköautot, hajautettu tuotanto, kysyntäjousto, varastointi. Tämä direktiivissä niin kuin jatkuvasti vaan toistaa, että nämä tarvitaan, todella hienoa. Ja sitten, että nämä kuluttajat pitää niin päästä. Niin se on tosi hyvä, mutta sitten jos katsotaan, että missä Suomessa ollaan nyt, siis tämä tilanne, niin jos puhutaan niin kuin sieltä asukkaista ja esimerkiksi taloyhtiöistä näistä, tämän tyyppistä kuluttajista, ne ei olisi näiden tukien niin kuin sisällä. Eli sillä niin kuin sektorilla nämä ratkaisut ei hirveän nopeasti nyt pääse etenemään. Et esimerkiksi Ruotsissa niin nyt on otettu tämä aurinko plus akkupaketit, niin ne on niin kuin tukien piirissä. Niin Suomessa ei ole näin. Ja sitten tämä hyvityslaskenta, mä otan nyt tämän tämmöisenä ihan niin kuin esimerkkinä, että nyt meillä on tässä Finnsolar taloyhtiökokeilu käynnissä. Ja siinä kokeillaan tällaista mallia, että miten taloyhtiö, joka edustaa tietynlaista energiayhteisöä, että miten siellä ne asukkaat voi hyödyntää mahdollisimman kustannustehokkaasti ja helposti aurinkosähköä. Niin siihen se ratkaisu on se, että ei vaihdeta sitä siinä infrassa mitään. Verkot säilyy, sähkömittarit säilyy,
mutta sieltä otetaan se data, ja sitä data lasketaan, paljon tuli aurinkoa, ja sitten matemaattisesti jyvitetään niiden eri kuluttajien, tai jotka on mukana siinä aurinkovoimassa, niiden sähkömittarin tietojen perusteella, niin heille se tuotanto. Ja sitten tästä lähtee ne sitten tiedot normaalisti niin, laskutukseen ja näin poispäin. Tämmöinen niin kuin mahdollistaa sen, että nämä energiayhteisön jäsenet niin voi kuitenkin vielä kilpailuttaa omia sähkösopimuksia ja sun muuta vastaavaa, mutta siitä yhteistoiminnan kautta ne saa sen taloudellisen hyödyn, koska tämmöisen yhteisinvestoinnin tekeminen on edullisempaa kuin että jokainen tekisi vaan niitä omia. Niin, ja tämmöistä nyt ei niin kuin, mikään lainsäädäntö ei suoranaisesti estä sitä, mutta on niin kuin vaikeuksia tulkita, että tämmöinen voisi olla esimerkiksi Suomessa mahdollinen. Ja yksi syy esimerkiksi on siihen, että nyt jos mittalaitedirektiivissä sanotaan, että ihmisten pitäisi nähdä sieltä nestekiden näytöltä siis se kulutus, että tämä niin kuin estää se, että ei hyväksytä sitä, että ok, että just nimenomaan nämä verkkopalveluista voisi ihmiset käydä katsomassa sen ne niin kuin kulutustiedot. Ja sitten on vielä käytännössä sellainen tilanne, että siis monet ihmiset eivät pääse niin sähköpäiväkeskuksiin niin katsomaan sitä. Että on jotenkin ihan valtavan, että ollaan tämä niin kuin lainsäädäntö ja sen tulkinta, niin tämä nyt aika pahasti nyt laahaa perässä sitä maailmaa, jossa tämä teknologia ja palvelukehitys jo nyt menee. Ja olisi hyvä niin kuin kuitenkin jotenkin kääntää se asetelma niin, että katsottaisiin, että mihin nämä niin kuin IT-systeemit, mitä ne mahdollistaa, mitkä on ne asiakastarpeisiin vastaavat, miten ne kuluttajat saa taloudellisesti järkeviä ja helppoja toimintamalleja. Ja sitten sitä kautta lähtee niin kuin kääntämään sitä, että tämä markkina ja infra ja nämä rakenteet ja verotusmallit ja muut niin mahdollistaa sen toiminnan. Tämä oli yksi pointti. Sitten toinen nosto vielä tästä direktiivistä on, mitä tosi paljon niin puhutaan jo siitä, että pitäisi olla markkinaehtoista ja jos hinnat vaan lähtee vaihtelemaan, että se sitten mahdollistaa nämä investoinnit. Mä suhtaudun siihen itse hyvin kriittisesti. Mutta se hintojen vaihtelu voisi tosiaankin niin kyllä edistää kysyntäjoustoa. Et siis siitä näkökulmasta se olisi erittäin tärkeä. Ja nyt tässä direktiivissä nyt käsitellään tosi paljon sitä, että se on pitää sallia se ja mahdollistaa, että nämä hinnat vaihtelee. Mutta sitten siellä mainitaan jossain kohdassa, mä en nyt ihan löytänyt sitä tarkasti, että kuitenkin näillä jälleenmyyjillä pitää olla vapaus hinnoitella ne tuotteet, mitä ne haluaa. Onko Tatu oikea? Joo. Niin tästä nyt tulee kuitenkin semmoinen ongelma, että kuluttajat kuitenkin on valmiita maksamaan tietyllä lailla jopa niin kuin vakuutusta siitä, että niillä on tasainen hinta. Ja siihen perustuu myös se, että nyt tosi monet nämä energian myyntiyhtiöt, niin ne tarjoaa tämmöisiä kiinteähintaisia sopimuksia, koska se on se, mitä niin kuin monet asiakkaat toivoo. Ja nyt jos täällä samassa direktiivissä niin kuin todetaan, että edelleen jälleenmyyjille on tämä vapaus, niin se kuitenkin johtaa siihen, että nämä kiinteähintaiset sopimukset todennäköisesti jatkuu, niin siinä olisi sit kuitenkin erittäin tärkeää tämmöisessä tilanteessa niin miettiä Suomessa just sitä, että voisiko tämä sähkövero, että se siirretään sieltä siirtohinnasta niin tähän spot-hintaan, että se vero itse asiassa niin kuin varmistaa sitä hinnan vaihtelua. Tämä olisi mun mielestä siis erinomainen ratkaisu. Ja se, miten se vaikuttaa sitten siihen niin kuin kuluttaja, mun arvion mukaan, miten se vaikuttaa siihen kuluttajatuotteiden niin kuin tarjontaan. Et sitten kun siihen sähkövero ei voi enää vaikuttaa, tavallaan, ettei pystyisi enää niin helposti tämmöisiä kiinteähintaisia sopimuksia sinne loppukuluttajille tarjoamaan ilman kysyntäjoustoa. Tämä todennäköisesti johtaisi siihen, että
nämä energiayhtiöt rupeisivat itse niin kuin paketoimaan tätä kysyntäjoustoa, laitteita siihen sähkösopimukseen, koska sitten tällä kombinaatiolla ne pystyisivät niin kuin tarjoamaan sitten sinne asiakkaalle sen arvon, että okei, näillä laitteilla me turvataan se, että tämä sun, että sä et maksakaan, joudukaan maksamaan niin paljon sitä sähköveroa ja sun niin kuin se sähköhinta niin pysyy tämmöisenä paremmin tämmöisenä stabiilina. Niin vaikka tällä tää niin kuin... 2 minuuttia. Joo. Niin tota, niin tää on tämmönen kysymys, että voisiko nyt Suomessa esimerkiksi sitten toteuttaa tämmöisen sähköveromuutoksen, joka sitten lähtisi edistämään sitä hinnoittelua muun muassa siihen suuntaan tämän kysyntäjouston osalta, että se alkaisi niin kuin edistää sitä markkinaa ja tota, loisi tämmöisen insentiivin, niin kun ruvetaan kehittämään vähän erilaisia niitä tota, sähköpaketteja sinne kuluttajille. Tämä oli mun viimeinen tämmöinen nosto.